Lähdin koirien kanssa vähän tänne mettään kävelee. Että tommonen hirvimiestä joku tähdistyskoppikin täältä. Kävin äsken autolla täällä kääntymässä. Ja tuo joku riistakamerakin. Tuossa vähän matkan päässä. Ja rupes niin sanotusti vituttaan tuo satana neljän seinän sisälläkin oleminen. Ja moottoripyöräinen ei jaksanut lähteä mihinkään surauttaa. Ja ajattelin, että lähden koirien kanssa vähän onkin happihyppelylle. Ja aina täällä on näillä vähän vittumainen kävely, on niinku nyt jo sukat ihan läpimärkänä, mutta ei se mitään. Pääasia, että koirilla on hauskaa. Jonkun verran pehmeitäkin tuossa oli yhdessä kohtaa. Hitaalla neliverolla jäi kiinni, mutta pystin nopeen neliveron. Niin sitten pääsi vähän paremmin. Mulla on noin... Seri, tule! Tuossa eri verossa noin sen verran... Tai hyvät renkaat ne on, mutta niissä... Enemmän tommoteet niinku kovalle alustalle tarkoitettu, mutta joulukuussa sekin muuttuu tosta veronpalautusrahoilla vähän paremmat renkaat siihen, millä pääsee vähän pehmeämmässäkin paikassa, ettei mene saman tien tukkoon. Onko pojilla hauskaa? Kasperi äsken uikit tuossa muli tuossa, kun hyppäs ojan yli, niin siinä olikin syvempää ja pitempikin oja, mitä se luuli. Kauhean mulskis vaan kuului, kun se meni siinä. Kun jostain vähän enemmän järkeä käyttänyt, olisi ottanut joku paremmat kengät. En näitä roksit oikein tänne tehty. Ja tällaista. Tuo joku mökkikin tuo vähän matkan päässä.